tässä sitä taas sitten mennä puksutellaan, tästä se lähtee tää homma ja vehkeet on pikkuhiljaa siinä lähtee nyt sitten jo, onko se viides, ei kun kolmas. Ja huikeet on vieheet. Ja hienosti muuten tuo nelitahtinen, se jyrää ihan hienosti kyllä. Joo, ihan niin hiljainen on kuin toi sähkö. Mutta ei oo paha. Niin sulla on ne plaanit nyt siellä. Toisen puolen plaanit on. Voi laittaa tuohon perään vielä vapaa. Joo, hienosti ne ui siinä. Hyvä. Kyllä nyt jyrä pyörii.